Hello, hello. Tervetuloa uuden jakson pariin. Mun nimi on Sinnu, tuottajana Henrik Savola ja keskusteluvieraana tänään Paula Tiessalo. Tervetuloa. Kiitos. Tänään puhutaan seksin ostamisesta ja myymisestä. Ja sä oot toimittaja, kirjailija ja sä oot kirjoittanut kyseisestä aiheesta. Kyllä. Onko meillä hyvä tietää vielä jotain muuta susta ennen kuin mennään päivän aiheeseen? No varmaan vielä se, että mä oon siis opiskellut ihan harrastusmielessä niin sekä seksuaalineuvojaksi että seksuaaliterapeutiksi. Että en tee asiakastyötä, mutta niiden kautta myös niin kun tää aihepiiri, niin kun mun on helpompi ymmärtää sitä aihepiiriä, kun on käynyt tämmöistä seksologian alan koulutusta. Aivan, no niin, niinpä. Mä oon osan kirjasta päässyt kuulemaan jo, ja mä tiedän, että sä oot haastatellut myös ihmisiä, jotka tekee onko se seksipalveluita, ostaa seksiä. Joo. Niin lähdetäänkö vaikka sellaisesta perusasiasta, että miten tämä, ja tämän mä sain kysymyksen myös Instagramissa, kun mä kysyin kysymyksen, että miten tämä seksin ostaminen tapahtuu, missä ja miten? Joo, aika peruskysymys. No mä voisin sanoa näin, että mihin ihminen menee, jos se tarvii putkimiestä nykyaikana? Se menee varmaan tuonne World Wide Webiin, eli nettiin. Seksin myyminen ja ostaminen tapahtuu Suomessa käytännössä kokonaan netin kautta. Eli siellä on erilaisia palstoja, missä palveluntarjoajat, heillä on ilmoituksia. Ja sitten on myös semmoinen yksi keskustelupalsta, missä ihmiset voi keskustella keskenään, että sen netin kautta se tapahtuu. Joillain seksityöntekijöillä on omat nettisivunsa, mutta se on ehkä aika harvinaista, että se kuitenkin vaatii resursseja, sitten taloudellisia resursseja tai teknistä osaamista tehdä semmoiset. Mutta netissä sitä kautta ihmiset löytää toisensa ja sen jälkeen sitten viestittelevät ja sopivat siitä, että mitä tässä ollaan niin kuin myymässä ja mitä ollaan ostamassa ja mikä on hinta ja näin. Joo, okei. Miten sitten, miten paljon tällaiset, onko kivijalkaliikkeitä, että sä voit kävellä sisään? Ei ole, koska Suomen lainsäädäntö kieltää sen. Eli tässä yhteydessä itse asiassa varmaan niin kun, on hyvä pikkusen niin kertoa, että mikä se on se lainsäädäntö Suomessa. Mm. Että Suomessa seksin myyminen ja seksin ostaminen on laillista. Paitsi alaikäisiltä ostaminen tai ihmiskaupan uhreilta ostaminen. Siinä mielessä tässä ei niin kuin pitäisi tässä bisneksessä olla mitään väärää. Mutta sitten on paljon semmoisia säännöksiä, jotka vaikeuttaa sitä semmoista niin kuin avoimesti seksityön tekemistä tai seksin ostamista. Et esimerkiksi, koska meillä on semmoinen parituslainsäädäntö, että kukaan toinen ihminen ei saa hyötyä jonkun tekemästä seksityöstä, niin kukaan, joka omistaa vaikka liiketilan, niin ei voi vuokrata seksityöntekijälle sitä liiketilaa, koska silloin hän hyötyisi vuokran muodossa siitä sen toisen tekemästä seksityöstä, eli silloin tämän liiketilan omistajaa voitaisiin syyttää paritusrikoksesta. Eli sen takia meillä ei ole, toki meillä on esimerkiksi hierontapaikkoja on olemassa, ne on vähän semmoista rajanvetoa sitten, että mitä siellä tehdään, siellähän vain hierotaan. Mutta se, että ihminen avoimesti myisi seksipalveluita, siis yhdyntää suuseksiä, mitä se nyt onkaan, niin hän ei voi avoimesti sanoen, että mitä hän tekee, niin hän ei voi vuokrata tilaa. Ja sen takia tuolla ei ole missään kivijalkaliikkeitä, jonne voisi mennä. Ja tämä on sillä lailla ongelmallista, että sehän tekee seksityöstä myös vähän sen semmoista turvatonta niille ihmisille, jotka tekee sitä, koska he joutuu sitten tekemään sitä vähän salassa. He joutuu tekemään sitä hotellihuoneissa, asiakkaiden kotona, tai esimerkiksi, no jotkut tekee omassa kodissaan, mutta silloin heillä on aina se riski, että jos vuokranantaja saa tietää, mitä siellä tehdään, niin hehän voi saada häädön, koska muuten vuokranantaja voidaan syyttää parituslain niin kuin perusteella rikoksesta. Eli tämä on jännä. Ostaminen ja myyminen on täysin niin kuin laillista, mutta sitten sitä bisnestä niin vaikeutetaan erilaisilla säännöillä, jonkalaisia sääntöjä ei esimerkiksi sovelleta tavalliseen urheiluhierontaan. Mm. Miten onko tuossa mitään mahdollisuutta, että toi pystyttäisiin pitää se, että niin kuin, kuinka ongelmallista se, että toi poistuisi, olisi sen niin kuin parituksen seksikaupan niin kuin käymisen kanssa jotenkin, ettei olisi sit ihmiskauppaa tällaista, että kuinka oleellinen toisäännös esimerkiksi on sen estämisen kannalta? No toi on siis ihan valtavan vaikea kysymys.
että sitähän ei olla pystytty täydellisesti ratkaisemaan. Kun pitää toisaalta erottaa myös se, että mikä on semmoista niin kuin hyvän tahtoista järjestämistä. Se, että joku jelppii hoitamaan vaikka tilat ja vaikka katsoo sun sähköpostit, siis jos oot seksityöntekijä, joku hoitaa vähän sen sihteerinä niitä kaikkia juoksevia asioita. Ja mahdollisesti sitten esimerkiksi toimii turvaihmisenä. Eli on läsnä tilassa silloin, kun tulee uusi asiakas, niin sehän voisi olla ihan hyvä, että siellä olisi vähän kuin turvaihminen. Niin tämä lainsäädäntöhän estää myös tällaisen. Ja ihmiskauppa on sitten taas, no onneksi se on suomalaisessa seksibisneksessä, se on häviävän pieni asia. Se on vakava, se on rikos, mutta nyt kun me puhutaan seksityöstä, mun kirja kertoo seksityöstä, se ei kerro ihmiskaupasta, niin jätetään ehkä se puoli ratkaisematta tässä podcastissa, koska sitä ei ole pystynyt meidän viranomaisten lainsäätäjätkään ratkaisemaan. Niinpä. Ja oliko se myös niin, että muun muassa seksin mainostaminen on myös kiellettyä? Joo, se on kiellettyä. Siis, ja sen takia nämä, esimerkiksi nämä ilmoitukset, mitä seksityöntekijöillä on erinäisillä nettipalstoilla, niin ne on ulkomaalaisessa omistuksessa. Et ei voi olla suomalaista firmaa, joka pyörittäisi nettisivua, jossa näitä ilmoituksia avoimesti olisi. Toki sitten on niin, että ihan joka paikassa, missä ihmiset kohtaa toisiaan, niin myydään myös seksiä. Eli tarjotaan vastikkeellista seksiä, että baarissa voi tulla vastaan tilanne, että joku tarjoaa sanoa, että hei, jos mä annan sulle 50, niin kujois. Tai joku voi ehdottaa, että okei, sä vikittelet mua, mulle ei ehkä ihan niin kuin lähde tolle linjalle sun kanssa, mutta anna mulle 100, niin kyllä tämä käy. Eli se niin kuin rajanveto siinä, että mikä on mainostamista, niin se on myös niin kuin tosi vaikeaa. Mutta ei voi olla siis selkeitä. Siis mä koen, ja niiden ihmisten perusteella, joita mä haastattelin tätä kirjaa varten, eli lähinnä asiakkaita, mutta myös muutamia seksityöntekijöitä, niin jos olisi avoimempaa, että voisi vaikka olla jollain vastuullisella nettisivulla, suomalaisten omistamalla nettisivulla, niin kuin semmoisen niin kuin hyvinvointipalvelun kaltaisia mainoksia, niin silloin voisi tapahtua semmoinen juttu, että asiakaskunta voisi monipuolistua. Eli esimerkiksi siis niin naisasiakkaiden on olemassa naisia, jotka kokee, että he voisivat hyvinkin maksaa seksistä. Mutta mistä he löytää sen sopivan miehen, joka myy seksiä, yleensä miehen? Niin naisille nämä tämmöiset palstat, missä niitä ilmoituksia on, niin ne on aika luotaan työntäviä. Ne on aika suoraa toimintaa. Et naisena asiakkaana ei ole kauhean ehkä kiva niinku surffailla niillä sivuilla. Mutta jos se mainontapykälä, niinku, jos sallittaisi seksipalveluiden mainostaminen vähän avoimemmin, niin se voisi mahdollistaa semmoisia, että niitä palveluitakaan ei tarvitsisi mainostaa pelkästään sillä ihan panemisella, vaan voitaisiin mainostaa enemmän sitä hellyyttä ja läsnäoloa ja toisen ihmisen katsomista ja halailua ja pussailua, semmoista, mitä kaikkea erotiikka ja seksuaalisuus voikaan olla. Ja silloin myös ihmiset, erilaiset asiakkaat, jotka tällä hetkellä ei ehkä koe, että ne löytäisi itselleen sopivaa seksityöntekijää, niin he voisivat sellaisella niin kuin avoimemmalla markkinointipaikalla niin kuin mahdollisesti sitten löytää sellaisen ihmisen, joka vaikka katsoo sinua kauniisti ja sanoo, että noista liikakiloista huolimatta sä olet aivan ihanan näköinen. Tai jos asiakas on vaikka mies ja haluaa pukeutua naisen vaatteisiin, niin hän löytäisi helpommin semmoisen seksityöntekijän, joka sanoisi, että vitsi, noi sukkahousut pukee sua tosi hyvin. Tuuppa tänne, saaks mä silitellä sun jalkoja. Eli sen takia se markkinointikielto, niin paitsi että se tekee just asioista seksityöntekijöille hähmäsempää, pitää ehkä ilmaista asioita epäsuorasti. Jos ei niitä voi sanoa suoraan sen nettisivun sääntöjen mukaan, saattaa olla, että se seksimyynti on kielletty, jonka takia pitää käyttää kiertoilmaisuja. Se on hankalaa, se aiheuttaa hirveästi kommunikaatioon niin kuin sälää ja väärinymmärryksiä, mutta myös sitten näin, että jos ajatellaan asiakkaita, joista tuo mun kirja niin kuin lähinnä kertoo, niin se mahdollistaisi sen, että erilaiset asiakkaat löytäisi itselleen mahdollisesti sopivan. Mä käytän sanaa hyvinvointipalvelu. Niinpä.
Eikö se ollut joku prosentuaalinen ero tyyliin, että suomalaisista miehistä 12% on ostanut seksiä ja naisista 0,3? Kyllä, se aika on huikea ero. Joo, se on aika huikea ero ja siinähän, siis sehän on ihan superfilosofisesti supermielenkiintoista, että mitkä kaikki seikat siihen eroon vaikuttaa. Toki on niin, että jos ei ole tarjontaa, jos ei ole niin kuin luotettavia miehiä, joilta sitä seksiä niin kuin heteronaisena ostaa, niin eihän silloin ne naiset osta sitä, kun ei ole mitä ostaa. Ja sitten ylipäänsä se, että miten me suhtaudutaan siihen, että nainen ottaa oman seksuaalisuutensa omaan hanskaansa ja niin kuin sanoo, että nyt minä haluan kunnon seksiä, minä haluan sitä minun ehdoillani ja minä menen ja ostan tämän hyvinvointipalvelun, niin sitä ehkä ei, no ehkä nykyään saatettaisiin jo hyväksyäkin tietyllä lailla, että okei, että makeeta, että mene ja tee se, mitä sä koet, että niin kuin lisää sun hyvinvointia. Mutta kyllä siinä helposti tulee myös niinku naisasiakkaalle semmoinen maine, että mikä sulla on niinku vikana, kun sä et ilmaiseksi saa. Kun tässähän täytyy nyt myös miettiä sitä, että mitä se on, mitä ikään kuin naisena. Kyllä mä oletan, että minä naisena, jos mä menen tuonne kadulle ja muutamilta miehiltä sieltä vähän sen niinku kattelen ensin silmäpeliä ja sitten kysyn, niin kyllä mä veikkaan, että mä saan panon, jos mä sellaista haluan. Mutta onko se turvallista, onko se laadukas, onko se hyvää, onko se sellaista, mitä mä haluan, niin mikä tuo mulle hyvän olon, niin se on sitten taas ihan herrassaan. Saati sitten, jos mä haluan jotain ihan muuta kuin peruspanon, niin sitä ei tuosta vaan saa kyllä. Niinpä. Joo, mites sitten, kun mennään siihen tilanteeseen, että todennäköisimmin netistä on onnistunut, varmaan ensikertalaisena aika hankalaa vielä just toi kaikki niinku kryptisyys, mikä siihen liittyy, jos ei voi käyttää ihan suoraa viestintää ihan täydellisesti. Mutta on kuitenkin siinä sitten onnistunut saamaan itsensä palvelun äärelle, niin miten se tilanne sitten menee? Siinä on tapahtunut toivottavasti jo aika paljon ennen kuin ollaan siellä soittamassa sitä ovikelloa tai missä se tapaaminen sitten onkaan. Eli siinä vaiheessa, kun ruvetaan sitten viestittelemään, niin siinä pitäisi sitten, jos asiat menee niin kuin parhaan mahdollisimman mukaan, niin siinä sitten sovitaan, että mitkä on myös rajat, mitä asiakas haluaa, mitä palveluntarjoaja on valmis tarjoamaan. Ja jos hän sanoo jonkun asian, että tätä hän ei niin kuin tarjoa siinä asiakastilanteessa, niin silloin asiakkaan on myös syytä se hyväksyä, että okei. Tämä on nyt sitten semmoinen asia, että vaikka minä maksan, niin minulla ei ole oikeutta ikään kuin rikkoa toisen rajoja. Että semmoinen suostumuksellisuus liittyy aivan ehdottomasti myös niin kuin maksulliseen seksiin, kun me puhutaan, kuten kirja kertoo, niin vastuullisista seksinostajista. Eli siinä on käyty kommunikaatio, mitä tehdään, paljonko maksaa, mikä on niin kuin tämä aikaraja ja näin. Ja no sitten tapahtuu se jännittävä hetki, eli hotellihuoneessa tai jossain asunnossa sitten asiakas- ja palveluntarjoaja kohtaa. Ja mitä seksityöntekijät, joita mä oon haastatellut, ne on kertonut mulle, niin monet kertoo, että asiakkaat, kun tulee ensimmäistä kertaa, varsinkin jos he ei ole kovin kokeneita seksinostajia, että puhutaan vaikka ensimmäisestä kerrasta, niin oikeastaan sitä voi verrata siihen, että mitä tapahtuu, kun ihan siviilielämässä menet ensimmäisen kerran jonkun toisen ihmisen kanssa siihen tilanteeseen, että tässä olisi nyt tarkoitus harrastaa seksiä. Ihmiset jännittää, asiakkaat jännittää. Myös seksityöntekijöitä voi jännittää, että se on kuitenkin kaksi ihmistä läsnä siinä tilanteessa. Ja siinä sitten varmaan vähän sen katsotaan toista ja tunnustellaan, että tuommoinen tyyppi. Mutta tiedetään molemmat, että minkä takia tässä ollaan, ja tämä on nyt tällä hetkellä niin kuin business-juttu, ja nyt tehdään se, mistä on sovittu. Alalla on tapana maksaa ensin. Yleensä maksetaan käteisellä. Sekin johtuu siitä, että esimerkiksi luottokorttifirmat ei tykkää seksityöntekijöille antaa noita luottokortteja ja näitä maksupäätelaitteita, koska sitten taas amerikkalaisen lainsäädännön mukaan heitä voitaisiin syyttää ihmiskaupan tukemisesta. Aivan. Eli no, käteinen. Ja käteinen senkin takia on aika yleistä, että siitä ei sitten jää mitään näkyviä jälkiä myöskään. Moni asiakas haluaa pitää asiakkuutensa salassa. He haluaa turvata sen, että heidän henkilötietonsa ei tule mihinkään tietoon. Ja senkin takia niin kuin ei haluta käyttää mitään pankkikorttia. Maksetaan rahat. Sen jälkeen homma lähtee käyntiin. Mitä on sovittu, että tehdään?
No sitten se tehdään. Usein voi olla niin, että jos asiakas tulee vaikka suoraan työpäivän jälkeen, niin se käy pikaisesti suihkussa ja sitten ruvetaan siihen seksiin tai halailuun tai fetissisessioon tai piiskaamiseen, mitä se onkaan, mitä on sovittu, niin sitten se tehdään. Ja sitten kun aika loppuu, niin se on, seksityöntekijä yleensä sitten ilmoittaa vähän ennen, että nyt on aika loppumassa. Ja sama juttu toisinpäin, pieni pesu, vaatteet päälle, kiitos ja hei, ja sitten lähdetään kotiin. Mm. Tai takaisin sinne työpaikalle. Mm-hmm. Riippuu vähän, onko käynyt sitten lounastunnilla. Se on aika sillä lailla, että miten se eroaa niin kuin tämmöisestä ihan siviiliseksi tapahtumasta, niin se on selkeätä. Joo. Ja se on se, mitä monet asiakkaat, joita mä haastattelin, oikeastaan kaikki, kun heiltä kysyy, että, miksi sä, niin kuin, että mitä sä saat siitä, miten sä koet niin kuin sen seksin ostamisen niin kuin erilaisena kuin sitten siviilimaailmassa seksuaaliset kohtaamiset, niin suurin osa sanoo sen, että se on selkeätä. Hmm. Haluan seksiä, olen sopinut siitä, maksan rahan, tapahtuu se, mistä olen maksanut, lähden kotiin. Kukaan ei loukkaannut, kukaan ei niin kuin, käsitä asioita väärin, että tässä nyt sitten mentäisiin seuraavana päivänä lounaalle tai elokuviin. Kukaan ei loukkaannut siitä, että ei ole ensin syötetty ja juotettu champagnea ja ikään kuin pyöritetty ja käyty operassa ja niin edelleen, ennen kuin sitten varovasti ruvetaan ehdottamaan, että teille vai meille. Eli se on molemmille osapuolille selkeää, se säästää aikaa, vaivaa. Tietyllä lailla se voi säästää myös rahaa, kun ei tarvitse sitä pyörittelyä tehdä. Selkeys on se, mistä monet asiakkaat kokee, että he saa niinku tosi paljon semmoista hyvää fiilistä. Niinku. Ja sitten toki myös se, että siinä tilanteessa, kun asiakas menee seksityöntekijän luokse, ja tässä on nyt siis sovittu ne rajat, että kukaan ei käytä ketään hyväksi, ja sitten uskotaan myös niitä, että jos jotain asioita on rajattu pois, ettei ruveta tinkaamaan siinä tilanteessa. Mutta siinä tilanteessa, kun ollaan, niin tietyllä lailla sen seksityöntekijän oma seksuaalisuus menee vähän niin kuin syrjään sillä lailla, että hänen halunsa ei ole keskiössä, vaan keskiössä on se, että mitä mä voin sulle tehdä, mitä sä haluat tänään. Ja asiakkaan tarpeet ja halu on se, mikä siinä tilanteessa on keskellä sitä, tai niin kuin tärkeimpänä siinä. Ja silloinhan se antaa asiakkaalle sen mahdollisuuden, että sä saat just sitä, mitä sä tilaat. Eikä jää mitään semmoista myöskään kiitollisuuden velkaa sit siitä, että voi että nyt toi antoi mulle suuseksi tunnin, että mun pitää varmaan seuraavalla kerralla niin kuin ikään kuin tarjota se sama hänelle. Mm. Että niin. Tämmöinen selkeys siinä on, mikä niin ihmisiä varmasti kiinnostaa, ja sitten se omien tarpeiden niin kuin, täyttyminen. Niinpä, ihan varmasti. Toi kuulostaa niin kuin tutulta näin psykologin ammattissa olevan ihmisen vinkkelistä, että sehän on samanlainen ihminen. Tulee, se on tosi selkeä tilanne, kukaan ei jää emotionaalisesti kenellekään velkaa, minä siirrän omat tunnetarpeeni tässä kohti kyllä tietyllä tavalla sivuun. Kyllä. Mä vähän kuulostelen kyllä niitä, juuri mitä näin mun tunteet sanoo, mutta se ei ole tässä ketkyt toisen tarpeet. Tosi samantyyppinen tilanne, mutta tapahtuu sitten pelkästään henkisellä tasolla tai kyllä, tasolla psyykkisellä. Joo, ja se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että psykologin asiakas tai seksityöntekijän asiakas jotenkin niin kuin, miten mä sanoisin, niin kuin käyttäytyisi huonosti tai ei arvostaisi sitä toista ihmistä. Päinvastoin se tilanne on sovittu, ja sehän on arvostamista myös se, että tämä niin kuin homma toimii niin kuin tässä on sovittu. Nimenomaan. Ja että luotetaan siihen, että siellä on niin kuin ammattilainen vastassa, kyllä, joka osaa hoitaa sen tilanteen. Juuri näin, juuri näin. Joo. Mielenkiintoinen yhtäläisyysmerkkien vetäminen, mutta se on palveluammatti, ja se on psykologin hommassa on myös paljon semmoista kohtaamista, että seksityöntekijät myös paljon on aikaisemmissakin kirjoissa ja tässä mun haastatteluissa niin on puhunut siitä, että asiakkailla toki on siis tarve seksiin, joo, monella, mutta siellä on myös se kohtaamisen tarve. Mm. Sitten kun asiakkaat on kertonut, että mitä on ollut huonoja kokemuksia, no ne on ollut esimerkiksi sitä, että seksityöntekijä ei ole koskaan ilmestynyt paikalle. Että jos asiakkaat tekee ohareita, niin kyllä niitä tekee myös seksityöntekijä. Aivan. Mutta sitten toinen on se, että jos tuntuu, että toinen tekee sen hyvin kylmästi ja rutiininomasti. Yksi asiakas, jota mä haastattelin, niin kuvaili sitä näin, että heti kun hän oli lauennut, asiakas siis siinä tilanteessa,
niin hänestä tuntui tosi pahalta, kun seksityöntekijä välittömästi nousi istumaan siihen sängyn laidalle ja rupesi selaamaan kännykkäänsä. Mm. Kun hän olisi niin kuin halunnut kuitenkin vähän aikaa, silleen, niin kuin pari minuuttia, ja se, että huhhuh, ja oho, kylläpäs oli kivaa, että kiitoksia. Mutta se, että toinen niin kuin kääntyi kokonaan pois siinä tilanteessa, niin tämä asiakas koki sen niin kuin tosi, tosi ikävänä. Toinen on just endorfiineissa ja fiiliksissä, koska on niin kuin lauennut seksuaalisesti, niin eihän se nyt kivalta tunnu, kun toinen selkänsä kääntää. Mm. Että tämmöisiä niin kuin, läsnäolon asioita myös ihmiset hakee. Mutta se täytyy erottaa siitä, että vaikka kirjankin nimi on Rakkautta rahalla, niin eihän siinä varsinaista ihmissuhden rakkautta osteta. Mm. Tietynlainen rakkaudellinen pieni lämmin kupla siksi ajaksi, kun on sovittu, niin se voidaan ajatella näin. Mm. Nimenomaan, joo. Ja sitten tavallaan eihän se... Kyllähän se voi olla sellaista niin kuin jonkun tason rakkautta, mutta ehkä just tolleen niin kuin sitä ihmisten välillä tapahtuvaa ihmissuhdetta, joo, joka jatkuu kaiken ulkopuolella, niin sitä, joo, ei ole. Joo, mä kuvaan sitä itse niin kuin sanalla, että se on niin kuin se voi olla rakkaudellinen tilanne, jonkalaisia fiiliksiä. Meillä voi olla siis, jos on hyvä keskustelu lähikaupan kassan kanssa joka päivä, joka arkipäivä, sä käyt samassa kaupassa, siellä on usein sama kassalla, sama ihminen kassalla. Te vaihdatte muutamia niin kuin sanoja silloin tällöin, ja joskus te jaatte ehkä jonkun vähän isomman hetken, niin tuleehan siitä semmoisia lämpimiä fiiliksiä. Ei se nyt ehkä, niin, mutta en mä tiedä, oliko tämä nyt niin kauhean hyvä tuota vertaus, mutta semmoisia, tai työkavereiden kanssa voi tulla semmoisia lämpimiä niin kuin fiiliksiä, että siinä tilanteessa, missä ollaan, niin me ihmisinä jotenkin nähdään toisemme ja kohdataan toisemme kauhean aidolla tavalla ja jollain lailla niin kuin koskettavalla tavalla. Niin hyvältähän se tuntuu. Mm. Ja sitten ihan niin kuin samat hormonithan meissä hyrrää seksin aikana, on se sitten maksullista tai ei ole maksullista, että et asiakas, joka saa vaikka jonkun semmoisen asian, mitä hän on pitkään kaivannut. Kirjassa on yksi alle 30-vuotias mies, joka koki niinku ongelmaksi sen, että hänellä ei koskaan ollut seksiä kenenkään kanssa. Ja joskus 27-28-vuotiaana hän sitten päätti sen asian ratkaista sillä, että hän meni seksityöntekijän luokse. Niin onhan se nyt herranjestas ymmärrettävää, että kun sä saat sellaisen tarpeen jonkun ihmisen kanssa niinku tyydytettyä, niin kyllähän siitä aika hyvä olo tulee. Mm. Sitten mikä labeli me laitetaan sille, miksikä me kutsutaan sitä, että onko se niinku tykkäämistä, onko se hetkellinen hyvän olon tunne, onko se jonkunlaista hetkellistä rakkautta ehkä itseä kohtaan, rakkautta sitä tilannetta kohtaan. Sen sijaan, että se on semmoista tietyllä lailla vaativaa, jatkoa vaativaa ihmissuhden rakkautta. Että no niin, nyt me ollaan rakastuttu ja seuraavaksi me hankitaan se villa, Volvo, buffe ja me ollaan niin kuin loppuelämä yhdessä. Mm. Sitähän se ei ole. Niin, nimenomaan, joo. Ja kyllä jotenkin toi selkeys tuossa kyllä puhuttelee paljon. Että sitä mä ymmärrän, että kaikki ei voi olla seksin ammattilaisia, mutta jotenkin sitä ehkä sois sitten, että sitä saisi olla niin kuin oikeasti enemmän, että nämä... Niin kuin, että miten ollaan selkeitä samalla ja yhtä aikaa sensitiivisiä omassa seksuaalisten tarpeiden ilmaisemisessa ja toiveissa ja toisaalta sit toisen ihmisen kohtaamisessa. Joo, ja sitten tietysti jos vertaa niin kuin maksullista seksiä maksuttomaan eli siviilisuhteissa tapahtuvaan seksiin, niin siinä maksullisessa seksissä on myös se ero tietyllä lailla, että se vapauttaa ehkä ihmisiä, asiakkaita, tekemään asioita, joita he ei haluaisi esimerkiksi parisuhteessaan tehdä tai ei uskaltaisi. Mm. Tai se, että se kumppani ei ole siitä innostunut. Eli sehän tietyllä lailla mahdollistaa semmoisen oman seksuaalisuuden täydemmän toteuttamisen kuin se, että parisuhteessa pitää aina kuitenkin koordinoida se, että mitä me halutaan, niin jollain lailla yhteen. Mm. Et ei voi vaatia kumppanilta jotain asiaa, mikä ei ole ollenkaan hänen juttunsa, vaikka se olisi itselle tosi tärkeä. Mm. Että sitten jos vaihtoehtona on se, että se on niin tärkeä, että sulla niinku koko suhde hajoaa siihen, että teillä ei ole sitä, tai oma hyvinvointi kärsii siitä, niin jotenkin on vaikea ajatella, että miksi se olisi niinku myöskään siitä parisuhdeseksistä pois, että okei, sä haluat pukeutua vaikka noihin lateksivaatteisiin ja muun, se ei ole mun juttu, sä voit ihan hyvin mennä sen tekemään jonkun toisen kanssa. Ja sitten siinä parisuhteessa on ihan muut jutut, mitkä sitten
kiinnostaa ja niin kuin sitoo sitä, niitä ihmisiä yhteen tietyllä lailla. Niinpä. Mitä sä ajattelet siitä, että jos kokee, että tekee väärin, kun ostaa seksiä, mutta tekee sen silti? Hyvä kysymys. Erittäin hyvä kysymys. Ja kyllähän monet asiakkaat, niin kuin varsinkin alkuvaiheessa, ennen kuin ne päättää ostaa seksiä, tai sitten kun ne on sen muutaman kerran ehkä ostanut, kyllähän heillä on semmoisia tunnontuskia ja sitä pohtimista, että olenko huono ihminen ja teenkö väärin. Ja sitten on toki myös niin kuin hyvin erilainen tilanne se, että jos ihminen on jonkunlaisessa parisuhteessa tai monisuhteessa, mikä nyt olkoonkin suhteen muoto, mutta se, että tekeekö sen kumppaneiden tietäen vai tekeekö sen salassa. Eli sitten suomeksi silloinhan me puhutaan tietynlaisesta niin kuin parisuhdesopimuksen pettämisestä, jos sä teet sen salassa. Niin eihän semmoinen tilanne voi olla herättämättä ihmisessä jotain pohdintaa, sisäistä pohdintaa. Joidenkin asiakkaiden ajatuskulku menee sitten sillä lailla, että se on vähän niin kuin heidän mielestään vähemmän pettämistä, jos he menee maksulliselle seksityöntekijälle toteuttamaan tai niin kuin hankkimaan seksiä sen sijaan, että he niin kuin hankkisivat itselleen salasuhteita ilman maksua. Eli niin kuin perinteistä pettämistä tietyllä lailla. Eli se riippuu kyllä tosi paljon niin kuin asiakkaan omasta tilanteesta ja siitä, että minkälaisia niin kuin työkaluja hänellä on käsitellä sitä asiaa. Ja toki myös siitä, että minkälaisesta taustasta ihmiset tulee. Et jos sä tuut hyvin niin kuin konservatiivisesta taustasta, mahdollisesti pieneltä paikkakunnalta, mahdollisesti uskonnollisesta taustasta, niin koko seksi ylipäänsä voi olla tosi vaikea asia niin kuin olla sen omien halujen ja omien halujen rönsyilevyyden kanssa niin kuin sinut. Niin sitten kun siihen lisätään vielä se hyvin stigmatisoitu seksin ostaminen, niin näitä ihmisiä sitten seksuaaliterapeutit pyrkii kuuntelemaan, että se ei ole helppo asia ja siihen semmoinen niin kuin seksin myymiseen ja ostamiseen liittyvä valtava negatiivinen leima, eli se stigma, että me pidetään sitä niin kuin vääränä. Siis mä puhun yhteiskunnan tasolla, että se on jotenkin rikollista ja väärää ja et ole hyvä ihminen, jos ostat tai varsinkaan jos myyt, niin ei se voi olla vaikuttamatta kaikkiin asiakkaisiin jollain lailla. Ainakin heidän täytyy tehdä tiliä sen kanssa, että mitä mieltä mä olen tästä. Ja samoin seksityöntekijöihin, sehän vaikuttaa heihin tosi paljon ja tekee siitä alasta myös osaltaan vähän turvattomampaa. Mutta sitten on myös siis, niin kun, no mä ymmärrän sen, että tuohon kirjaan valikoidut niin kun 17 seksiä ostanutta ihmistä, niin he on ihmisiä, jotka on paljon analysoinut asioita, koska muuten olisi ollut tylsä haastatella sellaista ihmistä, joka sanoo, että mä oon ihan sinut tämän kanssa, joille ei ole mitään analysoitavaa. Mutta nämä ihmiset, joita mä haastattelin, niin he on jollain lailla tehnyt semmoisen ajatustyön kyllä itsensä ja sen stigman kanssa ja miettinyt sitä, että heistä on tullut kyllä aikamoisia niin kuin seksityöaktivisteja tietyllä lailla myös omassa elämässään. Mm. Että monet pyrkii semmoista asiallista tietoa sitten, kun on sopivia tilanteita vaikka poikien saunaillassa tai opettajahuoneen kahvipöydässä, niin jos tulee vaikka joku iltapäivälehdessä on joku seksin myyntiä koskeva artikkeli, niin he ottaa tietyllä lailla sitä esiin, että hei, että mitäs mieltä olette tästä? Eli kun sä joudut sen käymään sen ajatustyön, että olenko mä huono ihminen, olenko mä hyväksikäyttäjä, onks mä luuseri, mikä mussa on vielä, kun mä jälleen kerran näytän hipsuja täällä, en saa ilmaiseksi tai en saa ilmaiseksi sellaista seksiä kuin haluan, niin sen jälkeen ihminen saattaa olla aika vahva sen asian suhteen. Mm. Ei kaikki, mutta nämä, jotka mulle on valikoitunut haastateltavaksi, niin he oli ihan tietyllä lailla kyllä niin kuin valmiina barrikaadeille asian puolesta, jollei se taas sitten riskeeraisi sun työpaikkaa ja sun lastenhuoltajuutta ja kaikkea mahdollista sun sukulaissuhteita, jos tulisi kaapista seksinostajana.
niitähän ei näy julkisuudessa. Niitä on kuitenkin noin 250 000 suomalaista, että jos me uskotaan näitä, tosiaan näitä lukuja Finsex-tutkimuksen mukaan 12% miehistä ja 0,3% naisista on kertonut viimeisimmässä Finsex-tutkimuksessa, että he on joskus maksanut seksistä tai seksipalveluista. Niin tota, se on aika paljon, se on miehistä kuitenkin 12%, niin kadulla kun kävelee, jos tulee 20 miestä vastaan, niin niistä jo useampi tilastollisesti on sitten seksin ostaja. Niinpä. Niitä ei kyllä näy. Ei, ja sitten kun me emme tiedä. Minä voin olla seksinostaja, sinä voit olla seksinostaja, kuka tahansa voi olla seksinostaja. Se ei niin kuin näy, samoin kuin seksin myynti. Ei se näy ihmisestä päälle päin. Et ei kaikki seksityöntekijät suinkaan ole semmoisia tietynlaisia. Me saattaa tietty kuvasto silleen, että on irtoripset ja on kynnet ja on silikonit ja muut. Ei. Hyvin monenlaisia ihmisiä. Ja itse asiassa siis siellä on myös transihmisiä. Ja tota, viime aikoina olen huomannut jopa, että sinne on tullut yhä enemmän miehiä myymään siis niinku seksiä naisille. Hmm. Miesten välinen seksikauppahan on ollut, sitä on ollut aika pitkään, mutta siitä mä en osaa sanoa kauhean paljon mitään, että miten yleistä se on. Mutta joo. On tullut myös miehiä, jotka myy niin kuin naisille, siis suomalaisia miehiä. Niinpä. Suhteessa tähän ja kaikkeen muuhunkin asian inhimillisyyteen ehkä tyhmä kysymys, mutta meinasin kysyä, että mikä ihmisillä on mielessä tai motivaationa, kun he ostaa seksiä. Mutta ehkä parempi kysymys olisi sille, että mikä on jotenkin, onko mitään tyypillisintä, mikä sit motivoi siihen? Tai... Niin, eli miksi seksiä ostetaan niin käytännössä? Siis no tyypillisesti, kyllä mä, siitähän ei oikein ole tutkimuksia. Että ne tutkimukset, mitä on seksin ostajista tehty, niissä on semmoinen ikävä valuvika, että se aineisto on usein poliisin aineisto. Niin silloin me voidaan arvata, että ne ei ole ehkä ihan niitä kaikkein mukavimpia asiakkaita. Mm. Tai sitten on sukupuolitautitilastot. Joo. Eli tota, no, me kaikki osataan ajatella, että minkä tyyppiset asiakkaat sitten niin kuin näkyy siellä ja sitten se helposti yleistetään koskemaan kaikkia asiakkaita. Eli asiakkaista on äärimmäisen vähän tutkimusta. Ihan siis kansainvälisesti, tosi vähän. Mutta se, mikä nyt tietysti yleinen ehkä semmoinen elämänkokemus ja ne tutkimukset, mitä nyt olen saanut käsiini, plus ihmisten kanssa puhuminen, minkälaisen kuvan minä olen saanut, niin kyllähän se seksin tarve, siis haluan seksiä, minulla on tarve saada, niin sehän se on varmasti se yleisin. Et tota, ja nimenomaan niin, että haluan seksiä juuri nyt tai lähipäivinä, eikä ole aikaa, eikä halua, tai on huonoja kokemuksia siitä, että lähtee sit siihen seurustelukuvioon hakemaan sitä mahdollisesti sitä seksiä. Tai sitten se, että on parisuhde, jossa seksi on loppunut, tai se on sellaista, mikä ei niin kuin tyydytä niitä omia mahdollisesti uusia tarpeita, me kaikki muututaan seksuaalisesti, niin silloinhan se on myös se tarve saada tietynlaista seksiä. Se on varmaan ihan yleisin, ja se on varmaan se yleisin, mitä myös niin kun, seksityöntekijät myy. Mm. Tota, sitten taas se, että mitä se seksi on. No varmaan se on ehkä yleisimmin sit edelleenkin sitä miehen ja naisen välistä yhdyntää, suuseksiä, käsiseksiä, tällaista. Mutta tota, sitten on myös aika suuri alalaji on BDSM-palvelut. Eli asiakkaat haluaa jotain, kokeilla jotain piskattuna olemista tai sidottuna olemista tai jotain tämmöistä valtaleikkiä, niin sellaisen ehdottaminen ihan kenelle tahansa siviilikumppanille voi olla tosi ison kynnyksen takana, varsinkin jos olette olleet jo jonkun aikaa yhdessä. Tai ylipäänsä se, että löytää se sopiva kumppani, joka on kiinnostunut samoista asioista, niin tämmöinen ammattidomina, niin se on kyllä varsin yleistä, että sit asiakkaat, miesasiakkaat varsinkin, niin käyttää sit ammattidominan palveluita. Sitten on toki myös ihmisiä, joita mun kirjassa on paljon myös semmosia ihmisiä, jotka käyttää seksin ostamista tai seksipalvelujen ostamista semmoiseen oman identiteetin tutkiskeluun. Että
Siellä on esimerkiksi niin kuin keski-ikäinen miehenvartaloinen ihminen, joka kuitenkin aina kokee, että hänen sisällään on ollut jotain naisellista myös. Ja hänellä se sukupuolen ajatus, että mikä hän oikeastaan on, niin on auennut sitä kautta, että hän on pystynyt seksityöntekijän kanssa niin kuin olemaan siinä naisen roolissa ja miettimään, mitä tämä niin kuin mulle merkitsee ja minkälaiseksi identifioin itseni, mikä minun sukupuoleni oikeastaan on. Ja hän niin kuin kokee olevansa tai määrittelevänsä ehkä itsensä niin kuin muun sukupuoliseksi kaiken sen niin kuin jälkeen, mitä hän on voinut tutkiskella itseään. Tai sitten siellä on, siellä on naisasiakas, joka on kipuillut sen kanssa, että on biseksuaali, mutta on hyvä avioliitto miehen kanssa. Ja sitten se ajatus siitä, että miten saada kuitenkin sitten vastuullisesti sitä seksiä naisen kanssa, niin hän on sitten niin kuin opiskellut sitä tai niin kuin tutkiskellut sitä omaa naiseen kohdistuvaa haluaan sitten seksityöntekijän kanssa. Et todella monenlaisia niin kuin kokemuksia. Tai sitten yksi keski-ikäinen nainen niin koki, että avioliitossa hänen niin kuin halunsa jotenkin lopahti täysin, koska hän oli se aktiivinen osapuoli ja toinen ei niin kuin lähtenyt siihen mukaan ja näin. Ja sitten lopulta avioliitto päättyi ja seksityöntekijät on auttanut häntä siihen, tätä naista, että hän on löytänyt seksuaalisuutensa uudestaan. Että hän on voinut mennä seksityöntekijän luokse, joka ei sano hänelle, että ei, mä en nyt halua, mä en jaksa. Vaan joka on ihan silleen, että all right, tervetuloa, rahat on, mitä sä haluut. Ja sit kun sieltä tulee sitä kehua, että olet upea ja vitsi, sä oot taitava ja ai että sä nautit upeasti, niin onhan se nyt itsetunnolle aika mahtava juttu. Mm. Et vaikka siinä tietyllä lailla on se seksuaalinen tarve, niin kuin kuitenkin ehkä se laukaiseva tekijä, mutta se niin kuin kasvaa semmoiseen joillakin asiakkaille semmoiseen oman seksuaalisen identiteetin etsimiseen ja vahvistamiseen. Niinpä. Et tosi monenlaisia, että me ihmiset ollaan kyllä jänniä otuksia. No niinpä, inhimillisiä myös. Kyllä. Kun mä mietin sitten taas seksin myyjiä, niin tulee mieleen, että siinä tarvitaan aika paljon kaikenlaisia taitoja. Millaisia ihmisiä, ammattilaisia alalle hakeutuu? Jälleen kerran hyvä kysymys ja vastaus on ihan kaikenlaisia. Mm. Ja sitten toki on vielä se, että Suomessakin, niin siis täällähän käy myös ulkomaalaisia seksityöntekijöitä tekemässä keikkaa. Heillä on erilaisia niin kuin taustoja ja näin. Ja sitten on näitä suomalaisia. On hyvin, hyvin harvassa semmoiset seksityöntekijät, joille se on niin kuin ammatti jostain, vaikka sanotaan kolmikymppisestä hamaan eläkeikään asti. Mm. Seksityö on ehkä tyypillisesti semmoinen keikkatyö, jota saatetaan tehdä niin kuin, vaikka opiskeluaikana, voidaan rahoittaa opiskeleminen, tai sitten on seksityöntekijöitä, nyt mä puhun suomalaisista seksityöntekijöistä, jotka on matalapalkka-alalla, ja sitten kun pesukone menee rikki, niin voi heittää muutaman keikan ja saa sen rahan siihen. Tai jos haluaa pikkusen nostaa sitä omaa elintasoa, haluaa, että voi tehdä muutamia matkoja vaikka lasten kanssa tai näin, niin silloin voi sitten vähän sen myydä myös seksiä, mutta on se perus niin kuin joku ammatti olemassa siellä. Eli siis niin kuin seksityöntekijöiden taustat on todella monenlaisia, samoin kuin asiakkaiden. Mutta mitä taitoja siihen vaaditaan, niin eihän ole olemassa mitään seksityöntekijän ammattitutkintoa, mutta se mitä ehkä on hyvä olla, mitä näin ajattelen, niin se jollain lailla pitäisi olla aika sinut oman seksuaalisuuden kanssa. Pitäisi tietää omat rajat, että jos joku asia on itselle vaikea, joku seksuaalinen teko vaikka, niin osata rajata se pois. Ja sitten pitäisi olla tietynlaista semmoista, niin kun, ehkä semmoista bisnesvaistoakin siinä mielessä, että osaa myös sanoa sitten, niin kun, että jos on semmoinen tuntuma, että tämä asiakas ei nyt ole ihan täysin ok, niin pystyy sitten jättämään myös semmoisen asiakkaan ottamatta. Mm. Ja suomalaiset seksityöntekijät, jollei puhuta sit siitä, että on ajautunut johonkin niin sanottuun oikein semmoiseen survival seksityöhön, että vaikka huumeiden käyttäjät tai tällaista, että saadaksesi seuraavan huumeannoksen, niin koet, että sun täytyy sitä, anteeksi, tönin täällä mikrofonia,
seksiä myydä, niin heillä tietysti se asiakkaiden valitsemismahdollisuus on paljon pienempi kuin sitten monella muulla. Et jos sulla on perusturvallinen vaikka niin kuin taloudellinen tilanne ja tota näin, niin suomalaiset seksityöntekijät suurelta osalta pystyy valitsemaan asiakkaansa, että asiakkaita on enemmän kuin mitä seksityöntekijät pystyy vastaanottamaan. Eli tämä oli vähän tämmöinen polveileva vastaus, mutta ei voi sanoa, että on jotain tiettyjä asioita, mitä pitäisi olla, koska alalle tullaan. Osa tulee hyvin kokeneena, keski-ikäisenä, kaiken nähneenä silleen, että hei, mä tiedän, miten homma hoituu, ja mä tarjoan just tätä, enkä mitään muuta. Ja heillä tulee asiakkaita, ja he on ihan sinut sen kanssa. Sitten tulee sinisilmäisiä, naiveja ihmisiä, ja siinä joutuu sitten varmaan vähän kantapään kautta opettelemaan. Ja se ei ole koskaan hyvä. Että mikä tahansa ammatti, mihin lähtee, niin toki, tai työ, mihin lähtee, niin on hyvä ottaa selvää ammatin varjopuolista. Ja myös siitä, että mistä saan apua, jos asiat menee huonosti. Ja suomalaisia seksityöntekijöitä, siis meillä on ProTuki.fi, on tietysti seksityöntekijöiden apuna tarvittaessa ja tarjoaa varmaan myös neuvoja. Ja sitten suomalaisilla seksityöntekijöillä myös oma muutaman vuoden toiminut verkosto. Tämmöinen kuin FTS Finland, mainitsen sen takia, että mä olen heidän kanssaan itse asiassa kirjaan tehnyt yhdessä semmoisen näin ostat vastuullisesti seksiä, semmoisen niin kuin, vähän niin kuin opasosion tuohon kirjaan. Eli mitä mä tässä haluan sanoa on se, että mä en halua kenellekään niin kuin antaa mitään ruususta kuvaa mistään seksityöstä, en suinkaan. Ja mä en ole itse seksityötä tehnyt, että mä en ole siinä niin kuin myöskään paras asiantuntija. Mutta sanotaan näin yleisesti, että mikä tahansa työ, mihin lähtee, niin kannattaa ottaa siitä ensin vähän selvää ennen kuin siihen lähtee. Niinpä. Joo. Mä kysyin Instagramissa näitä kysymyksiä, niin mä katson vähän, mitä täällä on. Täällä oli muutamia tosi hyviä. Tällainen, että onko seksi ihmisoikeus, minkä takia sen ostaminen ja myyminen tulisi sallia täysin? No tässä voidaan sanoa, että se tulisi niinku tehdä helpommaksi ja turvallisemmaksi. Eli onko seksi ihmisoikeus? No siis voidaan tietysti sillä lailla sanoa, että siis seksuaalisuushan on meissä kaikissa ihmisissä läsnä ihan syntymästä. Jotkut sanoo, että jo kohdussa, niin ihan hamaan kuolemaan asti. Jollain lailla me ollaan seksuaalisia olentoja. Se on meidän yksi perus niin kuin olemuksen osa. Seksuaalisuus, mä sanoisin näin, että seksuaalisuus on ihmisoikeus, koska se meissä kaikissa on. Seksi on ihmisoikeus sillä lailla, että sulla on oikeus sitä haluamallasi tavalla pyrkiä harjoittamaan ja toteuttamaan. Varsinkin itsesi kanssahan sinä voit tehdä melkein mitä vaan, mutta se, että se seksuaalisuus on ihmisen niin kuin oikeus toteuttaa seksuaalisuutta, ei mene sitten toisen ihmisen oikeuden yli, eli toisella ihmisellä on oikeus määritellä hänen seksuaalisuutensa. Eli se, että mulla on oikeus mun seksuaalisuuteen, niin ei tarkoita sitä, että mulla olisi oikeus tehdä seksiä jonkun ihmisen kanssa miten tahansa. Eli siinä tullaan tähän suostumuskeskusteluun ja näin. Mutta jossain määrin voi mun mielestä sanoa, että seksi on ihmisoikeus siinä mielessä, että erilaisia keinoja, taitoja sen toteuttamiseen, niin kyllä ihmisellä on oikeus toteuttaa itseään, kun kaikki osapuolet, jotka siinä on mukana, niin on suostumuksellisesti mukana. Niinpä. Mitä mieltä sä oot sit tällaisesta? Onko mitenkään ongelmallista, että intiimi osa-alue elämästä valuu osaksi kapitalismia? Mielenkiintoinen, aika iso kysymys. Nyt en tunne kapitalismikritiikkiä niin kauhean hyvin, että mulla olisi tähän mitenkään kauhean syvällistä vastausta, mutta mä ehkä käännän tämän toisin päin, että minkä takia seksi pitäisi olla semmoinen asia, johon ei saisi sitä rahaa liittää. Kun me liitetään niin moneen muuhunkin hyvinvointiasiaan raha. Mutta osa kapitalismia, no ihmisillä on erilaisia taitoja, jollain on vahvat lihakset, se pystyy tekemään asfalttia tuolla helteessä, jollain on hyvät aivot, se pystyy opettamaan ihmisiä, jollain on hyvät taidot kohdata asiakas seksuaalisessa intiimissä tilanteessa.
onko se kapitalismia. Siinä mielessä kyllä, että jostain sitä rahaa pitää saada, että voi vuokran maksaa. Niinpä. Mutta onko se niinku väärin, että se intiimi alue, onhan meidän aivotkin intiimi alue, meidän lihakset, joilla sitä asfalttia tehdään, ne on intiimejä, meidän henkilökohtaisia asioita, niin en mä osaa pitää sitä kauhean suurena ongelmana sillä lailla. Tai ainakaan niinku ehkä jotenkin erityisempänä niin, ongelmana. Erityisenä ongelmana, joo. Että me ihmisethän myydään, mehän kaikki tietyllä lailla. Mä en tykkää työn yhteydessä, mä en tykkää käyttää sanontaa myydä itseään. Että siinä myydään palveluja, kukaan ei myy itseään. Mutta jos tämän laajentaa tähän kapitalismiin, niin me kaikkihan myydään itseämme jollain lailla, saadaksemme sitä vuokrarahaa ja ruokarahaa. Nimenomaan, suurin osa 8 tuntia päivässä, 5 päivää viikossa, kyllä, myydään todella paljon. Kyllä. Että miten tuosta mulla tuli vielä mieleen tuosta kysymyksestä, että mä en ole varmaan oliko kysyjällä taustalla ollenkaan tätä ajatusta, mutta onko siinä joku ajatus siitä, että onko tämä jotenkin sellainen erityisen intiimiä, että sen ei kuuluisi olla markkinoilla niin sanotusti, että onko siinä jotain, niin kuin, jotain sellaista poikkeavaa. Mä luulen, että en tiedä, että onko kuitenkin, siinä on paljon sitä latautumista, stigmaa, mutta onko siinä jotain myös sellaista, joka tekee siitä ostotapahtumasta jotenkin siinä intiimiydessään. Vähän niin kuin pyhää. Vähän niin kuin pyhää, mystistä. Tai sitten toisaalta, että se on herkkää tai jotain. Joo. Hirveän vaikea kysymys. Ja totta kai siis, vaikka sanotaan, että seksityö on työtä, että tämä on semmoinen, mitä niin kuin seksityöntekijät itse haluaa, että ajatellaan, että seksityö on työtä, omanlaistaan työtä, jossa on omia vaatimuksia, omia riskejä, omia ihania puolia, omia hyviä puoliaan, niin kyllähän seksityöhön toki liittyy jotain spesiaalia, mitä ei liity suurimpaan osaan muista ammateista. Et ihan se alasti oleminen asiakkaan kanssa, niin eihän sellaista intiimiä, sellaista tietyllä lailla niin, niin henkilökohtaista asiaa, en mä keksi oikein. No mä en nyt äkkiseltään keksi mitään muuta ammattia, jossa ollaan ihan konkreettisesti ja myös psyykkisesti tietyllä lailla niin paljaana. Mutta se, että onko se sitten, mä ymmärrän jotenkin tota kysymyksen niin kun ajatuksen juoksua, että jos sen niin kun rupeaa miettimään, että olisinko itse valmis myymään, mitä se minulta vaatisi, että olisin valmis ottamaan asiakkaan vastaan seksityöntekijänä, niin me kaikki varmaan saadaan sit jotenkin kiinni siitä, että minkälaisia fiiliksiä, suojautumista, pelkoa, ei missään tapauksessa, mielenkiintoa, mitä se niinku herättää meissä, niin sehän on tosi intiimi asia. Ja sitä ehkä voikin pohtia sitä kautta, että mitkä olisi ne tilanteet, milloin olisi mahdollisesti niinku valmis kenties siihen sellaiseen kohtaamiseen, että olisiko se leskeksi jäänyt ihminen, joka haluaa 75-vuotiaana vielä kerran vaan halata toista ihmistä ilman vaatteita. Olisiko se semmoinen? Tai onko se puolen tunnin, että tulen ja paneen lujaa? Että nehän on kauhean erilaisia asioita. Mielenkiintoinen, erittäin mielenkiintoinen kysymys. Ja mä sanoisin ehkä näin, että kaikki voi miettiä sitä itse, että olisiko itse siihen valmis. Mutta se, että mikä se oma niin kun lopputulema tästä pohdinnasta on, niin se ei anna semmoista moraalista oikeutta ikään kuin sanoa jollekin toiselle, joka on pohtinut sen asian vähän toisenlaiseen lopputulokseen tullen, niin ikään kuin kieltää häneltä, että koska minulle tämä on niin pyhä asia, niin et sinäkään saa sitä tehdä kaupallisesti. Että tätähän me ei, niin kun, se ei ole sitten kosseria, että tekee näin tällaisia toisiin kohdistuvia johtopäätöksiä. Mutta supermielenkiintoinen kysymys, tosi tosi mielenkiintoinen kysymys. Ja voiko tietynlainen seksuaalisuus mennä jotenkin rikki, kun siihen yhdistetään raha? Niin nämä on filosofisia kysymyksiä. Ja paljon riippuu ihmisestä itsestään ja siitä vahvuudesta ja niistä tilanteista ja kaikesta tällaisesta. Niinpä. Mun mielestä se oli hieno analogia, kun tulit sisään ja puhuttiin ja mä en tiedä, haluatko sä itse kertoa sen, mutta avioliitto on tavallaan vertauskuvallisesti, että mitä sitten, että miljoonat ja miljoonat ihmiset menee avioliitos koko ajan rikki, ja se avioliitto oikeasti
hajottaa sen, mutta eihän se ole se avioliitto, vaan se on se toinen ihminen siinä ja sama, sama seksityössä. Joo. Tai seksin ostamisessa. Joo. Et mä ymmärrän, jo toi intiimis on tosi tärkeä, mutta kuinka intiimi avioliitto on niin, tavallaan. Niin. Ei sitä silti voi kieltää ihmisiltä tekemästä. Niin, että pitäisikö avioliitto instituutiona kieltää, koska tapahtuu lähisuhdeväkivaltaa. Niin sehän on aika absurdi ajatus näin, mutta ei se niin hirveän kaukaa haettu tämä niin vertauskuva. Nimenomaan. Pitäisikö seksityö kieltää tai seksin ostaminen kieltää sen takia, että siellä joillekin ihmisille tehdään inhottavia asioita tai jotkut ihmiset hajoaa, koska eivät jotenkin osaa käsitellä sitä tai tapahtuu asioita, jotka triggeröivät vaikka heidän jotain traumoja. Mm. Nimenomaan. Jep. Asioihin on harvoin kauhean helppoja vastauksia silloin, kun me puhutaan ihmisistä ja psyykestä ja fyysisestä nautinnosta ja kohtaamisesta, niin ei ole yksinkertaisia ratkaisuja. Mm, niinpä. Ja sen takia näistä on tärkeä puhua. Jep. Sepä se, joo, ja niillä pitää olla tilaa ja sitten mietin just sitä taitoa, että minkälaisia taitoja sit, seksiä myyvillä ihmisillä pitää olla, niin mulla tulee jotenkin mieleen, että nuo kohtaamisen taidot on kyllä aika niinku, varmaan niinku aivan mielettömät, kun miettii, että siinä tapahtuu just sitä. Ihmisillä on kuitenkin se odotus usein, että se on, tai monilla ihmisillä varmasti, että se on myös sitä niinku, psyykkisen puolen kohtaamista, niin sitten siinä saa kyllä olla sensitiivinen ja kaikki ei sitten ole tietenkään, mutta kyllä. Kyllä, sä oot ihan oikeassa. Tämä on se, mitä moni seksityöntekijä tuokin niin kuin esille, että he on kohtaamisen ammattilaisia. No aivan varmaa. Tulee ihminen, joka on uusi asiakas mahdollisesti, ja usein on uusi asiakas. Sä et ole koskaan nähnyt sitä, vähän on viestitelty. Ja siinä tilanteessa pitäisi virittyä siihen, että mä pystyn tämän palvelun, jonka olen luvannut tätä tiettyä korvausta vastaan, niin hänelle antamaan. Tuottamaan sen palvelun niin, että täältä lähtee tyytyväinen asiakas, joka toivottavasti tulee uudestaankin, niin onhan se. Se on parhaimmillaan vaatii niin kuin 100% keskittymistä. Pitää olla hyvin nukkunut, hyvin syönyt ja näin. Ja sitten voin hyvin kuvitella, että sen mahdollisesti tunnin tapaamisen jälkeen niin saattaa olla aika poikki se seksityöntekijä. Mm-hmm. Se vaatii, joo. Ja tosiaan siis ihmiset on niin erilaisia. Ei kaikki asiakkaat halua kauhean niin kuin vahvaa kohtaamista. Ne tulee, ne haluaa sen fyysisen jutun ja that's it. Että jopa niin kuin ehkä vähän sen silleen niin kuin karttaa sitä pelkää. Tai tietyllä lailla yksi asiakas, jota mä haastan, niin sanoi, että hän pitää niin kuin sen rakkausvaihteen pois päältä itsessään, kun hän menee seksityöntekijän luokse. Että ei halukaan päästää sitä niin kuin jotenkin emotionaalisesti yhtään niin kuin sen fyysisen tekemisen niin kuin päälle, ettei se sitten mene ihastumiseen ja ettei siihen tule niin kuin jotain hankalia tunteita. Mm. Mutta joo, kyllä moni seksityöntekijä kokee olevansa kohtaamisen ammattilainen ja kyllä mä uskoisin asiakkaidenkin kertomusten perusteella, että sellaiset seksityöntekijät niin saa kyllä niistä asiakkaista vakioasiakkaita, että tulee kohdatuksi. Nimenomaan, jep. Odotan vielä yhden Joo. kysymyksen tältä IG:stä. Nyt mä laitoin sen pois, mutta mä avaan sen. Tämä oli mun mielestä jännä kysymys, kun tässä oli niin paljon olettamuksia, mutta otetaan kantaa Joo. niihin olettamuksiin. Niin, miksi henkilö, joka on niin upea ja ihastuttava, että seksistä sen kanssa ollaan valmiita maksamaan, nähdään säälittävämpänä kuin se, joka joutuu maksamaan saadakseen seksiä ylipäätään? Mm-hmm. Eli tässä oli oletus siitä, että nähdään ylipäätään säälittävän, niin kuin varmaan nähdäänkin jotenkin, mutta että se olisi se, joka maksaa siitä seksistä, että sitä ei nähtäisi säälittävänä versus se suhteessa siihen, joka sitä myy. Että niin kuin ikään kuin myyjä olisi säälittävä. Niin. Mm. Mutta onko tämä nyt ihan näin? No siis se vähän nyt riippuu taas, että mitä, niin kuin mistä kulmasta sitä asiaa katsoo. Mä ehkä vastaisin tähän sen stigman kautta, että semmoinen ennakkoluulot ja semmoinen niin kuin häpeä leima, niin sehän koskee sekä seksin myyjiä että asiakkaita. Että kyllähän nainen, joka myy seksiä, niin eihän hän ole niin kuin yhteiskunnan arvoasteikossa kauhean arvostettu edelleenkään.
Että siinä mielessä voidaan ehkä, niin kuin mä saan kiinni tuosta kysymyksestä, että ajatellaan, että etkö sä niin kuin mitään muuta keksi henkespitimiksi, että kun sun pitää niin kuin ruveta, nyt mä näytän taas hipsuja täällä, itseäs myymään. Mm. Eli siinä mielessä saan kiinni tuosta, että se voi se semmoinen, että säälittävä ja eikö mitään muutakin, ootko noin epätoivoinen, niin voi kohdistua ihan hyvin kyllä myös seksin myyjään. Mutta itse mä ehkä ajattelen, että se enemmän kohdistuu siihen asiakkaaseen, jotka ajatellaan, että he ei saa lainausmerkeissä ilmaisiksi tai että heissä on niin kuin jotain vikaa, kun heidän pitää mennä sitä seksiä. Että he on vaikka niin seksiriippuvaisia, se on ongelma, että he käy siellä sit rahansa tuhlaamassa. Joo. Niin, versus sitten, että olisiko se pikemminkin niin kuin itsensä tuntemista ja kuuntelemista ja rohkeutta ottaa oma seksuaalisuus omiin käsiin silloin, kun se ei ole siihen tyytyväinen. Niin, ja toki voi olla myös niin, siis on, meitä on todella monenlaisia, voihan siellä ollakin niitä, nyt sanon kaikella arvostuksella peräkammarin poikia, jotka ei siellä maalaispaikkakunnalla, kun siellä ei ole ketään muita ihmisiä enää, niin ei ole kumppanimahdollisuuksia, tai on vaikka vammainen, tai sosiaalisesti hyvin arka, tai syitä voi olla miljoona. Että ihminen ei koe saavansa onnistumaan niin kuin siviilisuhteita. Tai on siviilisuhde, mutta siinä ei ole seksiä. Et meillä on myös parisuhteita, joissa ei niin kuin seksi vaan mätsää. Et niin kuin siinä mielessä on täysin ok myös olla vähän sen niin kuin ei niin kauhean upea ja hohtava tyyppi ja silti myydä seksiä tai ostaa sitä. Et ei siinä ole niin kuin mitään väärää. Mutta sitten sen kääntöpuoli on myös näin, että maailman kauneimmat ja upeimmat ja itseluottamusta hehkuvimmatkin ihmiset saattaa ostaa seksiä. Koska heilläkin saattaa olla tarpeita, että minä tarvitsen sen seksin nyt, minulla ei ole vaikka parisuhdetta, en aio nyt lähteä Tinderiin ja odotella sitä, että milloin kenties tapailen ihmisiä ja milloin päädytään vihdoin seksiin, koska se saattaa myös painostaa niitä deittejä, että minulla on tietty tarve. Jolloin ratkaistaan se tarve seksiä ostamalla, tai sitten just näin, että sen vaikka olisi kumppani tai kumppaneita, niin on tarpeita, joita ei heidän kanssaan pysty toteuttamaan, tai ei halua toteuttaa, vaikka pelkää vaikka sen, että mitä mun kumppani ajattelee musta, jos mä kerron, että mä haluan vaikka jotain, vaikka pissaleikkejä tai tällaisia, niin se ei todellakaan ole kiinni sitä, että kaikki asiakkaat ei muka saisi ilmaiseksi. Heillä voi olla varsin hyvä seksielämä muutenkin, ja silti he saattaa käyttää niin kuin yhtenä osana sitä seksielämänsä toteuttamista niin myös maksullisia palveluita. Joo. Mutta saan kiinni myös tuosta, että kyllä myös seksin myyjiä varmaan voidaan pitää niin kuin luusereina ja surkeina ja eikö sä nyt oikeasti mihinkään muuhun pysty, että tonko sä oot oikeasti valinnut? Että tällaisia ajatuskulkuja varmasti yhteiskunnassa vielä on. Niin, kyllä. Että onhan ne aika harvassa toisaalta nekin äänet, ketkä kertoo siitä työstään. Joo. Että sitten se on aina niinku aika sellainen spesiaali juttu, jos vaikka mediassa kerrotaan. Joo, joo. Että jonkun verran on tullut tosiaan nyt sitten niinku äänitorvien kautta. Et just vastikään ilmesty kirja, jonka nimi on Oma valinta, niin siinä 5 suomalaista seksityöntekijää kertoo omasta työstään, niin sillä lailla, että heidän nimensä ei siinä tule julki, mutta tämän kirjan kautta he saa äänensä kuuluviin. Ja se on itse asiassa mun mielestä todella tärkeää ja hieno kehityskulku, mitä tässä on muutamien vuosien aikana tapahtunut, että seksityöntekijöiden omaa ääntä on alettu pikkuhiljaa kuunnella. Mediassa on ollut juttuja, on ilmestynyt kirjoja. Tämä Oma valintakirja, jonka äsken mainitsin, sitten muutamia vuosia sitten, 4-5 vuotta sitten, niin Tia Forströmin kirja, ammattirakastaja, hän kertoo omasta työstään. Ja sitä edellisenä vuonna on sitten ilmestynyt tämmöinen kuin miesseuralainen, Krista Kasvi muistaakseni toimittanut sen kirjan, jossa siis tämmöinen Tomi-niminen mies escort kertoo 10 vuotta kestäneestä omasta seksityöurastaan. Eli niin kuin seksityöntekijöiden ääntä on alettu kuunnella. Ja
sieltä aina niistä kirjoista tai median jutuista, kun puhutaan seksityöntekijöistä ja he saa kertoa työstään, niin aina se kiinnostaa, no ketä ne asiakkaat on? Mutta toistaiseksi asiakkaista ei ollut niinku kirjoja ja sen takia mä koen, että toi niinku, mun kirja Rakkautta rahalla, joka nimenomaan kertoo niiden asiakkaiden näkökulmaa, että miksi he ostaa seksiä ja mitä merkityksiä he antaa ja minkälaisia ajatuksia just tätä esimerkiksi, rupeeko hävettämään, kun ostat seksiä, niin mitä heille tulee mieleen tästä kaupallista seksistä, niin mä koen, että toi on niinku hyvä lisä siihen. Että se ei suinkaan vie niin kuin sananvaltaa seksityöntekijöiltä, vaan se päinvastoin tukee sitä, mitä seksityöntekijät suomalaiset on yrittänyt tässä jo jonkun aikaa kertoa, että heidän asiakkaansa on ihan tavallisia, kaikenlaisia kivoja ihmisiä. Ja he seksityöntekijät on ihan tavallisia, kaikenlaisia kivoja ihmisiä, joita ei pysty kadulla erottamaan yhtään niin kuin muista ihmisistä. Että se on tosi tärkeää, että sen sijaan, että puhuu tutkijat pelkästään, tai esimerkiksi niin kuin sosiaalityöntekijät tai poliisit, niin kuullaan seksityöntekijöiden ja asiakkaiden omia aitoja kokemuksia siitä, että mitä se on silloin, kun kaksi ihmistä kohtaa ja raha vaihtaa omistajaa. Mitä siellä tapahtuu? Niinpä, ehdottomasti. Ja onko jotain muuta vielä tuosta ostajan näkökulmasta, mitä me ei ole tässä vielä ehkä keskusteltu, mutta mikä olisi aika oleellista? Joo, mä ehkä haluaisin vielä korostaa tosiaan sitä, että me niin, vaikka nämä luvut siitä, että ketkä ostaa seksiä, niin näyttää just sen, että 12% suomalaisista miehistä ja 0,3 tutkimuksen mukaan suomalaisista naisista on joskus elämänsä aikana maksanut seksistä, niin ettei annettaisi niiden niin paljon tietyllä lailla johdattaa meidän ajatuksia siihen, että asiakas on aina mies. Tai että myyjä on aina nainen, vaan niin kuin huomattaisiin jotenkin siellä sitä tai ruvettaisiin ymmärtämään sitä, että sekä myyjissä että asiakkaissa on kaikkia sukupuolia. Se on mun mielestä erittäin tärkeää, koska sitä kautta, että kun me niin kuin laitetaan sitä valokeilaa vähän sen jostain stigmatisoidusta aiheesta, pikkusen siitä niin kuin valtavirrasta vähän syrjää, niin ihmisten ennakkoruulot rupeekin vähän karisemaan. Että se, että jos sanoo, joku mies sanoisi baarikeskustelussa tuolla noin, että joku sun tuttava mies sanoisi, että mä muuten myyn seksiä. Ja sitten jätetään, vau, mielenkiintoista, että kerro lisää. Että se reaktio olisi varsin erilainen todennäköisesti kuin se, että joku nainen siinä samassa keskustelussa sanoisi, että hei, mä myyn seksiä. Että ne kysymykset muuttuu pikkusen ja se, niin kun se ennakkoluulo ei enää pädekään tietyllä lailla, mikä kuva meillä on asiakkaista tai myyjistä. Tai jos minä nyt tässä naisena sanoisin, että hei by the way, että mä oon maksanut seksistä, niin se muuttaisi jälleen sitä kuvaa, niin kun, että okei, mutta sä et näytä asiakkaalta. Ja silloin niin kun tajuttaisi se, että totta kai mä näytän asiakkaalta, mä voin näyttää myös myyjältä, koska me ei tiedetä, ketä kaikkia me olemme. Tai voi olla. Niin, että se mä haluaisin ehkä niin kuin nostaa vielä esiin. Että mun kirjassa tosiaan on useampia naisasiakkaita haastateltu, ja siinä on yksi muun sukupuolinen haastateltu, ja siinä on yksi mies seksityöntekijä, jota on haastateltu myös. Että tämä on tosi paljon niin kuin moninaisempi. Ja sitten useampia ihminen itse asiassa sanoi, että heillä on semmoinen tuntuma, suomalaisesta niin kuin seksin ostamisesta ja myymisestä, että yhä enemmän sitä myötä, kun on ehkä 10 vuotta, 20 vuotta tässä nyt puhuttu niin kuin naisten seksuaalisuuden monipuolisuudesta ja voimautettu ja kannustettu naisia, että ottakaa sitä niin kuin selvää, että mistä te tykkäätte ja nautinto, teillä on oikeus siihen, että te ette ole huonoja naisia, jos teillä on esimerkiksi paljon kumppaneita. Ja on niin kuin vapautettu sitä naisen seksuaalisuutta semmoisesta hyvin kapeasta lokerosta, niin monet haastateltavan suusta tuli sitä arvelua, että naisten niin kuin kynnys maksaa seksipalveluista on madaltunut. Ja sitä myötä, kun tulisi näitä palvelun tarjoajia, niin mä veikkaan, että jos tehtäisiin tämä sama kysely vaikka 5 vuoden päästä, että oletko ostanut koskaan elämässäsi seksipalveluita, niin noin olisi vähän erilaiset noin prosenttiluvut. Veikkaan näin. Niinpä.
tuossa on kyllä oikeasti niin kuin bisnesidea myös. On, miehille. Siellä olisi. Tai kaikille tietenkin, mutta miehille tässä näiden lukujen valossa. Joo, joo, ja nimenomaan just, ja sitten vielä ehkä sen lisäksi, että haluaisin niin kuin jotenkin, että ihmiset muistaisivat sen, tai ymmärtäisivät sen, että sekä myyjiä että ostajia on tosi monenlaisia, tosi monta sukupuolta, niin myös se, että mitä palvelua ostetaan, niin se on todella moninaista myös, että se penis-vagina-yhdyntä ei todellakaan ole ainoa asia, mistä ihmiset on valmiita maksamaan. Et seksuaalisuuden niin kuin monipuolisuus ja seksin niin kuin monet mahdollisuudet, niin ne tulee kyllä tuossa tuommoisessa kaupallisessa seksissä, ne tulee kyllä hyvin esiin. Et monet asiakkaat on aika taitavia seksuaalisesti, että ne on aika, niillä on hyvä mielikuvitus ja niillä on kokemusta jo eri asioista. Et mä väittäisin melkein, että moni seksityöntekijä tai moni asiakas niin on aika mahtava rakastaja tai rakastajatar ihan siviili niin kuin kuvioissa. Niinpä. Ja on sitä, tärkeintä on tietysti se, että jollain lailla on saanut tutkiskella sitä omaa seksuaalisuutta. Löytää myös ne asiat, mitkä ei ole mun juttu. Niinpä. Onko jotain muita vielä niin kuin myyttejä, mä mietin noihin ostajiin tai myyjiin liittyen, jotka olisi sun mielestä erityisen tärkeä, että niitä purettaisiin? No se yksi myyttihän on varmaan just sellainen, että ajatellaan, että asiakkaat on jotenkin niin kuin sillä lailla, vaikka ei olisi väkivaltaisia, niin jollain lailla kuitenkin hyväksi käyttävät toisen ihmisen ruumista maksamalla rahaa siitä, niin tämä on mun mielestä semmoinen aivan turha ajatus jotenkin, että silloin kun on sovittu palvelu, mitä tehdään ja mikä sen hinta on, niin eihän se ole toisen ihmisen hyväksikäyttöä. Se on hänen työnsä niin kuin mahdollistamista, se on hänen tarjoamansa palvelun ostamista. Ehkä semmoinen niin kuin kauhea jotenkin semmoinen ajatus siitä, että asiakas on aina jotenkin vähän vääränlainen tai jotenkin paha ihminen, niin se voitaisiin kyllä jo unohtaa. Mutta tässä yhteydessä itse asiassa voisi ottaa sen just sen lainsäädännön esiin siinä mielessä, että Suomessakin aina välillä nousee näitä puheenvuoroja sen puolesta, että pitäisikö seksin ostaminen kieltää meillä, kuten se on Ruotsissa jo parikymmentä vuotta sitten tehty, että Ruotsissa ja muutamissa muissa maissa, muun muassa Ranskassa, niin seksin ostaminen on laitonta. Se on siis kriminalisoitu. Seksin myyminen ei ole kriminalisoitu, mutta me kaikki ymmärretään, mitä tapahtuu, jos meillä on palvelu, jota saa myydä, mutta sen ostaminen on laitonta. Mm. Niin ensinnäkin toki tietysti business pienenee, mutta se mitä se tekee, että jos ostajat kriminalisoidaan, niin silloin me joudutaan tilanteeseen, että edelleenkin on ihmisiä, jotka kokee syystä tai toisesta niin kuin haluavansa myydä sitä seksipalvelua, mutta heidän asiakkaansa on jo lähtökohtaisesti tehnyt rikoksen, kun he tulee heidän luokseen. Eli he on niin kuin jo rikollisia ostaessaan seksipalvelua. Niin silloin siinä tapahtuu Ruotsin kokemusten mukaan sellaista, että seksityöstä tulee entistä vaarallisempaa seksityöntekijöille. Jäljelle jää ne asiakkaat, joilla on ehkä matalampi kynnys huonoon käytökseen. Tai sitten on niitä tavallisia vastuullisia asiakkaita, jotka ei halua minkäänlaisia henkilötietoja antaa. Eli siitä tulee tosi niin kuin vaarallisen tuntusta tai semmoista piilottelevaa seksityöntekijöille, että asiakkaat haluaa vaikka äkkiä nopeasti jonnekin hypätä jonnekin autoon ja hakea sen seksityöntekijän jostain kohdasta ja sitten ajetaan sinne hotelliin ilman, että tulee mitään henkilötietoja niin kuin siinä tsekattua. Eli se jotenkin semmoiset vaatimukset ja semmoinen ajatus, että seksin myyminen jotenkin saataisiin kokonaan kitkettyä maailmasta pois, niin se on aika naivi. Ei sitä turhaan sanota niin kuin maailman vanhimmaksi ammatiksi. Seksi on niin haluttu asia, että sitä tullaan, ja siinä on aina epätasapainoa, että ketkä pystyy saamaan niin paljon seksiä kuin kokee haluavansa. Että aina on asiakkaita ja aina on ihmisiä, jotka ymmärtää sen, että tällä bisneksellä mä pystyn saamaan
tuntipalkkana paljon enemmän rahaa kuin jollain muulla työllä. Ja sitten tekee sen valinnan, että on valmis myymään seksiä. Eli lainsäädännöllä se, että me kielletään seksin myyminen tai me kielletään lailla seksin ostaminen, seksibisnes ei katoa, mutta se painuu entistä pahemmin maan alle. Ja sen takia ehkä kannattaisi jotenkin olla aika varovainen tällaisissa vaatimuksissa, että pitäisikö Suomessakin seksin ostaminen kriminalisoida, kun Ruotsissa on niin tehty. Koska se sattuu kaikkein eniten seksityöntekijöihin. Et tällaisia niin kuin sellaisia takapajuisia kehityskulkujahan meillä on monenlaisia tällä hetkellä maailmassa, että aborttioikeus Jenkeissä tai sateenkaariavioliitot jossain Unkarissa ja näin, niin kannattaa ehkä olla vähän varuillaan, että minkälaisia virtauksia täällä Suomessakin on. Mutta se on kaikkein hyvä niin kun ymmärtää jotenkin se, että mitkä on ne seuraukset, että jos seksin ostaminen kriminalisoidaan. Mm. Että se ei poista sitä bisnestä, mutta se tekee siitä entistä vaarallisemmin. Niinpä. Tämä samahan pätee kaikki muihin hyvin niin kuin vankaan sellaisen moraalipoliisisoinnin alla olevin asioihin, vaikka huumeisiin ja muihin. Että ei välttämättä katsota sitä, niin kuin, että mitä on ne tosiasialliset seuraukset, vaan katsotaan sitä itse tekoa ja usein vielä oman kokemuksen valossa. Niin. Halutaan niin kuin jotenkin siivota joku itselle hankala asia pois näköpiiristä. Mm. Siitähän tässä on kyse. Mm. Joku kieltolain aikana, kyllä suomalaiset voi kieltää, että viinaa ei saa myydä missään kaupoissa, sitten keitetään pontikkaa ja jengiltä menee näkö ja kuollaan ja niin edelleen, sitten todetaan, että ei tämä kieltolaki oikein toiminut. Mm. Nimenomaan. Joo, mutta sitten taas toisaalta, jos mietitään näin, niin kun vedetään toiseen ääripäähän, niin sitten seksityöntekijät itse ja heitä edustavat esimerkiksi ihmisoikeusjärjestöt, niin eivät myöskään sit välttämättä ole ihan sen kannalta, että se pitäisi niin kun, seksityö pitäisi niin kun varsinaisesti kirjata lakiin jotenkin, että se pitäisi niin kun laillistaa, perustaa jotain bordelleja tai tällaista, koska silloin siihen tulee taas ihan erilaista viranomaisvalvontaa ja kaikenlaista rekisteröintiä, että se ei niin kun sitten taas välttämättä ole myöskään paras ratkaisu, että sekä no siis esimerkiksi silloin seksityöntekijät joutuu kertomaan oikean nimensä ja henkilötietonsa, kun se on niin kun he joutuu rekisteröitymään jonnekin, jotta he voi sitä laillisesti, vähän kuin hierojat. Mm. Että he joutuu saamaan sitten jonkun ikään kuin toimiluvan ja rekisteröitymään jonnekin, jos se on niin kun lakiin kirjattu. Että tämä työ on niin kun lakiin kirjattu. Mm. Tai joudutaan ehkä niin kun jonkunlaisen viranomaiskontrollin niin kuin kohteeksi, että sitten viranomaiset tulee koputtelemaan ovelle ja katsoo, että onko verotus hoidettu ja onko mites tämä hygienia ja mites, aha, tässä huoneessa on vähän liian kuuma, että nyt ei täytä standardeja. Että siihen tulee sitä standardisointia ja säätelyä, jota se vaatii, jos joku asia on kirjattu lakiin. Niin, mä ymmärrän, että tuota vastustetaan, mutta tavallaan niin kuin mutta sitten jos se halutaan vähän niin kuin normitöiden rinnalle, mitä on hierojan työ, että ne pitää olla ne paikat puhtaat tai jotain vastaavaa, niin sitten mä en jotenkin näe, että miksi toi on niin iso ongelma. Siinä on jotain just tämmöisiä rekisteröitymisongelmia. Mäkään en ole lakiasiantuntija, mutta se, mä niin kuin vetoan siihen, mitä niin kuin seksityöntekijöiden omat järjestöt ja he itse kannattaa, ja he kannattaa just tätä välimuotoa, eli sitä dekriminalisointia, joka sitten Suomessa, koska täällä ostaminen ei ole kriminalisoitu, niin täällä sitä ei tarvitse purkaa ikään kuin sitä asiakkaiden niin kuin laittomuutta. Mutta Suomessa dekriminalisointi tarkoittaa sitä, että purettaisiin just näitä tätä parituslainsäädäntöä siltä osin, että se seksityöntekijä voisi vuokrata sen kivijalkapaikan, kertoen, että hän tekee siellä seksityötä, eikä se joutuisi mahdollisesti niin kuin se vuokranantaja sitten parituslain perusteella niin kuin syytetyksi parituksesta. Tai sitten, että voitaisiin niin kuin avoimemmin mainostaa niitä ja näin. Eli että nämä niin kuin esteet tälle bisnekselle purettaisiin. Ja nyt täytyy pakko sen verran sanoa, että eihän mä tiedä, että onko hierojankaan ammatti mihinkään lakiin kirjattu, tuskin. Itse asiassa. Niin, mutta siinä ei vaan sitä ammattia, sen ammatin harjoittamista ei vaikeuteta erilaisilla kummallisilla niin kuin määräyksillä ja säännöksillä, kuten se, että et saa vuokrata työtilaa.
No joo, niin se niin kuin näin. Että semmoinen dekriminalisoitu, että purettaisiin niitä turhia esteitä. Joo. Ja tosiaan tämä ei ole mun mielipide, vaan tämä on Amnesty International on tätä mieltä. Seksityöntekijät itse, heidän järjestönsä pro-tukipiste kannattaa nimenomaan tätä seksityön dekriminalisointia, eli sitä välimuotoa, että silloin erotettaisiin myös paremmin se business, joka on vastuullista ja omasta tahdosta tehtävää ja tietyllä lailla niin kuin, business as usual. Ja silloin erottuisi myös ne väärinkäytökset sieltä paremmin. Sitten me päästäisiin myös tähän varjopuoleen, eli sen ihmiskauppaan paremmin kiinni, kun se normaali business toimisi silleen avoimemmin ja vähän enemmän niin kuin päivänvalossa. Jep, niinpä. Tässä oli tuhti jakso. Mä luulen, että me ollaan nyt päästy finaaliin. No niin. Finaaliin. Kiitos ihan älyttömästi, että olit vieraana. Kiitoksia. Lukekaa kirja Rakkautta rahalla. Varmaan löytyy joka paikasta. Ja kommentoikaa YouTubessa tai äänipalveluissa, Instagramissa mulle, että mitä ajattelitte tästä keskustelusta ja mitä heräsi omia stereotypioita tai sitten toisaalta jotain muuta rakentavampaa ajatusta. Jes, nähdään ensi kerralla. Moi. Moido!